Tanja, oot sä täällä? Terve. Joo. 3,20. 30 €. Mä rakastan sua niin paljon, että pelkkä ajatuskin siitä, että sä ja joku... Mitä helvetti? 30 €. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Ja hei, jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Mä rakastan sua. Mitä helvetti? Seis! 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 Helvetti. Mitä helvetti? Missä? Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta... Voi perhana sun kanssas! Voi hemmelin pitkä kynsi. Pakkohan mun on jotain tehdä. Voi helvetti! Seppo. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonni. Haluut sä turpaas? Vai menikö homolta pupupöksyyn? Seppo hei. Sinne meni Seppo. Tyttö nyt hiljaa. Mitä ihmettä se sua liikuttaa? No on. Anteeksi rouva. Se oli Tanja ehdotus. Se petti mua!